Wakey, wakey, you fat fucks! Se olisi muuten sitten Apassilaan asiaa. Ja seuraava elokuva on totta kai vuonna 1993 valmistunut Hard Target. Kyllä, tämä. Jätetään se tähän näin näkyviin. Kyseisen elokuvanhan on ohjannut semmonen veijari kuin John Woo. Jos ei John Woo sano mitään, niin häpeää. Sanotaanko näin, että 80-luvun ja 90-luvun taitteen toimintaelokuvat käytännössä tämä jätkä määritteli, miltä ne elokuvat silloin näytti, mitä muu maailma halusi tehdä perässä, niin tämä jätkä oli se. Eli John Woo, käykää ottamassa jätkä haltuun, unohtakaa kaikki muut Hollywood-elokuvat, mitä hän on tehnyt, paitsi tämä. Ottakaa semmoiset elokuvat alkuun haltuun kuin Hard Boiled ja Killer, ja siitä on sitten hyvä jatkaa eteenpäin. Mutta ei mitään, mehän aletaan sitten käymään elokuvan juonta läpi. New Orleansissa tapahtuu erikoista, tai erikoisia asioita, kun purkuja tippuu niin maan perkeleesti kaiken maailman oudoissa olosuhteissa, ja siellä toimii semmoinen rikollisjärjestö, jota pyörittää semmoinen Emil Fouchon-niminen tyyppi, jolla on semmoinen firma, joka käytännössä järjestää uusrikkaille kautta rikkaille ihmisille, joilla on elämä vähän köyhää, niin semmoista vähän kyseenalaista seurapeliä, eli käydään niin sanotusti lahtaamassa porukkaa kadulle, ja yleensä ketä sinne lahdatuksi tulee on kodittomia ihmisiä. No totta kai kyseessähän on rikollinen toiminta ja mikään ei ole silloin täydellistä. Ja yhden kodittoman perään sitten alkaa ihmiset kyselemään. Ja sinne ilmestyy semmonen nainen kuin Natasha, joka alkaa isänsä perään kyselemään. No poliisihän on aika pitkälti vaitinainen asiasta, ei osaa sanoa yhtään mitään, koska se on koditon ja nehän ei tietenkään kyttiä kiinnosta vittuakaan. Joten Natasha sitten tapaa semmoisen henkilön kuin Boudreau, jota esittää Van Damme. Ja hän palkkaa sitten tutkimaan sitä, että mitä tapahtui hänen isälleen. Niin Boudreau aika nopeasti löytää sen, että hänen isänsä on murhattu. Ja totta kai rikolliset saa sen tietää, että uteliaita on perässä, joten ne pitää vaientaa. Ja tästähän se sitten alkaa semmonen ihan järjetön kissahiirileikki, joka ihan briljanttia. Aivan mieletön. Siis mä en olisi ikinä uskonut, että mä tykkään tästä elokuvasta näin paljon. Mä nautin joka sekunti, mitä tässä leffassa tapahtui. Tässä oli ihan oikeasti, tässä oli niinku kaikki, mitä toimintaelokuvat tarvii. Helvetin karismaattinen pahis, helvetin karismaattinen pahiksen oikea nyrkki. Helvetin karismaattinen pääosa esittäjä. OK juoni, paljon helvetin hienoa väkivaltaa, tosi hienosti kuvattua meinaan sellaista, paljon semmoista graafisia hidastuksia, lähikuvia paljon, voi jessus, mä voisin jatkaa tätä vaikka kuinka pitkään. Dammehän oli ihan mielettömän tyylikäs, sillä on ehkä tyylikkäin takapiiska, minkä mä oon niinku koskaan nähnyt, semmonen kunnon kikkara pitkä rasvainen takapiiska ja helvetin hieno. Damme on mun mielestä ihan loistava, heittää hyvää one-lineria, mutta ne elokuvan tähdet tulee sitten niistä pahiksista. Eli Lance Henriksen esittää sitä Emilia ja Arnold Vosloo esittää sitä oikeata nyrkkiä eli Pikkiä. Ja niiltä sitten, jumalauta, niiltä lähtee juttua sitten ihan koko aika. Etenkin se Arnold Vosloo niin ottaa ilon irti tästä leffasta ihan niinku, sanotaan vähän samalla tavalla kuin Dolphy otti irti Universal Soldiersista. Ja väkivalta aivan mieletön, kaikki todella hienosti kuvattua, veristä on. Mä muuten
melkein haluaisin väittää, että tämä on yksi parhaita, etenkin tämän katselukerran jälkeen, niin alleviivaisin, että kyseessä on yksi parhaita 90-luvulla valmistuneita toimintaelokuvia. Uncle Dewey, joka on sitten tämän Dubro, tämän Boudron setä, joka on pontikkatehtailija, niin sitä muuten esittää semmoinen jätkä kuin Wilford Brimley. Rauha hänen sielulleen. Hän muuten menehtyi tai hän kuoli tässä ihan hiljattain. Kuka hän on? Hän on muun muassa The Thingissa yksi pääosan esittäjistä tai yksi niistä tyypeistä siellä, jolla on tosi iso rooli. Nämä pahikset oli ihan omaa luokkaansa. Sanotaanko näin, että kun Trash-video lähtee porukalla ryyppäämään, niin ei ole yhtä ainuttakaan ryyppyiltaa, jolloin joku mainitsi sieltä, että Boudreau, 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 I've been looking for you. Sitten Boudreau vastaa siihen, että you've been looking for the wrong places. Jolloin Tikki sanoo siihen, että yes, I know Boudreau, because you couldn't hurt my feelings. Näin. Ja näillä sanoilla mun mielestä tämä elokuvan arvostelu voitaisiin myöskin päättää. Tähtiä tälle tulee tasan 5. Mä en keksi mitään, mitä tästä elokuvasta alkaisi edes tänkään verran valittamaan. Tää oli ihan helvetin hyvä elokuva. Mä en olisi koskaan uskonut, että mä annan tälle 5 tähteä, koska noin vielä 10 vuotta sitten mä sain tälle noin 3,5 tähteä maksimissaan. Mutta nyt on tapahtunut jotain sellaista, mitä mä en niin kuin keksi, joten 5 tähteä tälle, niin jos te keksitte, mitä on tapahtunut tässä välissä, niin sinne vaan sitten viestiä alle. 1993 valmistunut Nowhere to Run, tai paremmin Suomessa tunnettu Ei pakopaikkaa. Ja nyt sitten elokuvan juoneen. Joo, Van Damme näyttelee muistaakseni semmoista jätkää kuin Sam, joka on vankilakundi. Ja siinä alkukohtauksessa hän karkaa sellaisesta vankilakuljetuksesta kaverinsa avustuksella, joka sitten tuossa Paon yrityksen ohella tai Paon aikana hänen frendinsä sitten kuolee. No, Dammehän sitten lähtee siitä vaeltamaan eteenpäin ja päätyy semmoisen maatilan laitumille, missä hän sitten laittaa teltan pystyyn ja asustelee ja käy öisin vähän varastelemassa ruokaa ja myös muita tarvikkeita sieltä maatilalta. Ja sen maatilan omistaa semmonen leskirouva, jota esittää Rosan Arguetta. Olisiko se leski louvan nimi ollut joku, rouvan nimi ollut joku Clyde tai joku vastaava. No, alkaa sitten selviämään, että sillä maatilalla on sitten ilmeisesti jotain todella isoa rahallista arvoa. Ja Van Damme alkaa pikkuhiljaa pääsee lähemmäksi ja lähemmäksi sitä perhettä. Ja sitten syntyy pientä romanssia YMS ja Van Damme alkaa vähän niin kuin puolustelemaan sitä perhettä paikallisilta päättäjiltä, jotka sitten väkivalloin kautta tuhoamalla sitä tilaa yrittää sitten saada sen leskirouvan siihen tilaan, että hän myy sen tilansa pois. Ja tämän leffan muuten ohjasi semmoinen herra kuin Robert Harmon, joka on ohjannut myöskin semmoisen leffan kuin The Hitcher, eli Liftari. No, nyt puhutaan sitten itse elokuvasta. No voihan vittu. Onhan tää heikko. Olihan tää heikko. Tää on tämmönen. Tästä puuttuu vähän niinku. Tää on niin hengetön elokuva. Tää on vähän niinku koko perheen elokuva, mutta kuitenkin vähän liian väkivaltainen siihen, että se olisi koko perheen elokuva. Ja mä en oikeasti tiedä, kenelle tämä on suunnattu. Tässä on niin paljon tämmöisiä ihmeen lässyn kohtauksia. Van Damme ja Rosan Arquette ei tullut alkuunkaan toimeen kuvauksissa. Ja se kyllä näkyy sitten siinä elokuvassa, että vittu niillä ei toimi toi kemia niin kuin pätkääkään keskenään. No, sitten tässä on niitä lapsinäyttelijöitä. No,
Ärsyttikö ne? No ei oikeastaan. No, kyllä ne ärsytti, vittu. Ne teki tästä leffasta jollain tavalla sitten kuitenkin vähän semmosen, että mä en oikein viihdy. Pahiksista. Muun muassa Ted Levine näyttelee pahista tässä. Ja sitten semmonen herra kuin Josh Eklandi. Jos ei sano mitään, niin käy googlettamassa. Hän on muun muassa se veijari, joka näyttelee Tappava ase kakkosessa sitä eteläafrikkalaista pahista. Se pääpahis, se vanha ukkoikainen. Tuommoisella ilmeellä vetää siinä. No voi vittu, olihan tää edelleen tosi huono. Mä oon pitänyt tätä vähän semmoisena Van Dammen semmoisena perhe-elokuvana. Ja semmoisena, että mä en oikein tiedä, miksi tää on tehty. Miksi hän suostui tähän leffaan? Tää ei oo millään tavalla Van Damme, niinku tyypillinen Van Damme-elokuva. Leffa oli yli pitkäkin kaiken lisäksi. Joten annetaan nyt ne tähdet vaan, että päästään jatkaan eteenpäin. Tähtiä tälle tulee 2. Tämä oli kuitenkin hienosti tehty ja tässä oli sellaisia ihan ok väkivaltaisia kohtauksia. Mä tykkäsin tästä alkukohtauksesta aika paljon. Tämä vankilakuljetuskohtaus oli siisti. Ja mä tykkään Ted Levinesta. Ted Levine on oikeasti niin karismaattinen äijä. Jos ette tiedä kuka on Ted Levine, niin hän on muun muassa tuossa Uhrilampaissa näyttelee sitä Buffalo Billiä. 1994 ilmestynyt Time Cop. Tässä näin tämä Suomi DVD. Eletään 1994 vuotta ja silloin on NS keksitty aikamatkailu. Ja Van Damme esittää semmoista hahmoa kuin Walker. Ja vuonna 1994 hänen vaimo kuolee vähän epämääräisissä olosuhteissa. Ja siitähän me sitten pompataankin 10 vuotta eteenpäin. Niin aikamatkailu on jo realismia. Sitä harrastetaan paljon. Ja poliisijärjestöt ovat keksineet semmoisen järjestön kuin TEC, joka sitten valvoo aikamatkailua silleen näin, että kukaan ei käytä sitä väärin. Ja aika pian sitten, kun toi leffa lähtee tästä etenemään, niin selviää, että siellä on aika isoja ja korkeita tahoja mukana. Muun muassa senaattorimme Combe, jota esittää semmonen veijari kuin Ron Silver. No toi juoni on periaatteessa siinä. Alkaa sellainen eräänlainen kissa-hiirileikki, aletaan pomppia vähän ajassa. Mutta ei se... Puhutaan nyt itse elokuvasta. Mitä mieltä itse elokuvasta? No, ensinnäkin täytyy mainita, että mä muistin, että tässä olisi ollut todella paskat noi aikamatkustushommat, mutta olin taas kerran väärässä. Nämähän olikin oikeasti tosi hienot. Tykkäsin niistä, ne oli hienosti lavastettu ja kun mentiin esimerkiksi 1920-luvullekin välillä ja oli hienosti lavastettu ja näyttelijät oli hyviä. Ketäs muita tässä on muuta kuin Van Damme? No Ron Silver totta kai. Hänhän on sitten veijari, joka on näytellyt vaikka ja missä, ja hän näyttelee sitten tässä semmoista todella mulkkua senaattoria, joka niinku niin saatanamoinen narsisti että, ja niin läpinäkyvästi sitä, että mua vaan ihmetyttää, että miten helvetissä hän on edes tohon positioon päätynyt, miten vitussa tommonen ihminen voi vailla minkäännäköistä omantuntoa voi niinku päätyä senaattoriksi asti. Mitäs muuta tästä pitäisi nyt mainita? Hei, tossa oli muun muassa semmoisia erikoisefektejä, mitkä mä halusin tuoda esiin, mitä käytettiin tosi näppärästi niin kuin tässä leffassa. Esimerkiksi semmonen kuin joku helvetin täyssyvä jäädytys
juttu, niin se onnistuu kätensä tunkeen sinne ja se jäätyy ja sitten tota Van Damme potkaisee siltä sen käden pillon päräiksi ja sitten se puolikas ruumis käytännössä niin kuin tippuu ja se on tosi hienosti tehty. Väkivalta muutenkin oli oikeastaan aika hyvää tässä. Mä ihmettelin, että se oli näinkin graafista. Mä muistin, että tämä olisi ollut aika löysä leffa, mutta kiva oli taas kerran olla väärässä. Itse asiassa mähän nautin tästä aika paljon tästä leffasta. Tää tuli mulle yllätyksenä, kun otin vähän selvää elokuvasta, että tää perustuukin ilmeisesti johonkin sarjakuvaan. Ja tää tuli mulle ihan uutena tietona. Ja nyt kun aletaan kerran näitä sarjakuva-elokuvia laittaa järjestykseen, niin kyllä tää mun mielestä menee ihan top 5. Että jos kerran on sarjakuvista pitäisi laittaa jotain elokuvia järjestykseen, niin minä voisin laittaa kans joskus ja tää kuuluu ehdottomasti top 5. Ja sinne top 5 ei varmasti mene mitään saatana Marvel-junttaa, että ne voi mun puolesta painua vittu. Tykkäsin todella paljon, joten annetaan vaan nyt tähdet tälle. Ai niin, anteeksi. Mä unohdin mainita ohjaajan. Ohjaajan tietenkin Peter Hyams, jonka mä taisin mainitakin jossain kohtaa. Niin hän on muun muassa ohjannut Sudden Deathin ja Arnold Schwarzeneggerillä semmosen elokuvan End of Days. Mä annan tälle tähtiä 4 ja ne on helpot 4 tähteä kanssa. Mä olisin melkein jopa mietin 4,5, koska mä tykkäsin tästä oikeasti tosi paljon. Mutta Dammella on parempiakin elokuvia, joten mä en viitti antaa tälle enempää. 4 saa nyt riittää. Ehkä sitten live-lähetyksessä alan korjailemaan joitakin arvosanoja, mutta ei tässä mitään. Tähtiä 4. Jos et seuraa vielä Videospacea, YouTubessa käy tilaamassa se. Tai sitten Facebookissa käy peukuttamassa Videospacea. Siellä on semmoinen alaosasto kuin Videosäkki, niin sieltä sitten löytyy kaikki Videospacein julkaisut. Kiitos teille, että jaksoitte loppuun asti. Me nähdään pian. Moi moi!